Moi. Otas kypärä pois. Kui? Kypärä vittu. Kenen luvalla sä ajat? Mä tulin kattelemaan paikkoja. Kenen luvalla? En kenenkään luvalla, mä tulin vaan kattelemaan paikkoja. Hevon vittu sä et täällä tule kierrä yhtään senttiä. Nimi? Miksi mun tää nimi antaa sulle? No voidaan se soittaa poliisitkin. Ei, mä oon tästä lähtemässä justiin. Et mihinkään lähde niinku nimiseen. Mihin sä sitä nimeä tarvitset? Älä ota kuvaa, please. Joo. Niin mikä tässä on niinku ongelmana? Mä oon lähtemässä täältä. Sulla ei ole mitään lupia täällä on. Jos mä oon lähtemässä justiin... Hevon vittu sä et oo. Nyt selvitetään tämä. Mitä sä haluat selvittää, kun mä en halua ajaa täällä. Tää selkeästi oli huono paikka ajaa. Vittu ja näillä äänillä et kyllä niinku työntämällä veet. Et yhtään mene käyntiin. No jos sä haluat auttaa mua työntää. Haista sä kuule poika vittu. Ei jumalauta. Jumalauta. No poliisit tapaa sitten kuvaa on. No mä lähden täältä. Vittu sä lähet mihkään. Älä mitään vittu, sä reviit sitä pyörää. Häh? Haetaanko ne poliisit tänne? Kohta haetaan, jos tässä meni jotain paskaksi. Just joo. Ei sulla oo mitään vitun lupia töniä täällä. Kyllä mulle kun niin kauan kun mä omistan